Seuraavana koulutuksen esittely tutkimuspäällikkö Anu Kastaneda Terveyden hyvinvoinnin laitokselta. Ole hyvä. Kiitoksia vaan munkin puolesta ja ihana nähdä teidät kaikki täällä. Mä oon siis ihan sairaan onnellinen just tänä päivänä. Toisaalta siis siitä syystä, että tämä on niinku tietynlainen lopetus tälle 3-vuotiselle Paloma-prosessille, jossa tosi moni teistä on ollut alusta alkaa jollakin tavalla mukana. Ja sitten toisaalta se, että tämä päätös vielä tapahtuu tämmöisellä tavalla, miten se tapahtuu nyt tänään, että me saadaan esitellä tämmöinen tosi hieno meidän tekemä tuote, jonka niinku uskon, että vaikuttaa näihin asioihin, mihin me kaikista eniten halutaankin vaikuttaa. Ehkä mä tässä sanon kuitenkin alkuun sitten semmoisenkin pointin, että vaikka mä tavallaan sanon, että me niinku lopetetaan tässä joku prosessi, niin tavallaan me vähän niinku aloitetaan seuraava prosessi, koska jos ette vielä tiennyt, niin me ollaan saatu myönteinen rahoituspäätös Paloma 2-hankkeelle, joka starttaa ensi kuun alussa, niin että tavallaan tämä sama työ täällä entistä ehompana vielä niinku jatkuu, mutta tämä on tämmöinen tietynlainen vedenjakajakohta. Jos mä ensin vähän teitä niin kun, sillä tavalla saatan maailmankartalle, että mistä mä ainakin itse niin kun miellän, että miten jotenkin tämä prosessi on edennyt. Tästä on siis tämmöinen kuva, minkä mä tosi usein näytän niin kun tässä kohdassa. Tämä on muutaman vuoden takainen meidän niin kun tämmöisestä ekasta isosta maahanmuuttajataustaisia henkilöitä koskettanut väestötutkimus, mikä me täällä THL:llä tehtiin. Se kosketti silloin näitä 3 tässä mainittua maahanmuuttajataustasta ryhmää, eli venäläis-, somalialais- ja kurditaustaiset, työikäiset, aikuiset. Ja yksi niistä tosi keskeisistä havainnoista, mitä siellä tehtiin, liittyi nimenomaan tähän psyykkiseen hyvinvointiin. Ja jos mä vähän niin kuin koutsaan teitä tämän kuvan lukuun, niin tämä käppyrä kuvaa niiden henkilöiden osuutta meidän väestössä, jotka sillä niin kuin tämän haastattelun ja terveystarkastuksen teon ajankohdassa koki tämmöiseksi vakavaksi luokiteltavia masennus- ja ahdistuneisuusoireita. Eli meidän koko väestössä semmoinen 10% on se osuus, kun sitten, jos me esimerkiksi tutkiskellaan tätä kurditaustasta, eli Irakin ja Iranin kurditaustaisia aikuisia, niin huomataan, miten niin kuin järkyttävän valtavat nämä terveyserot on. Ja jos vielä ikään kuin siihen ottaa huomioon sen, että nämä henkilöt kaikista itse asiassa näistä 3 ryhmästä oli asunut Suomessa kuitenkin keskimääräisesti 10 vuotta, eli niin kuin pitkä, että meillä on ollut tavallaan pitkään ollut niin kuin vaikuttamismahdollisuuksia siihen hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen, niin niin kuin, että tämä tulos ennen kaikkea ja sit yhdistettynä niin kuin ikään kuin siellä asiakasrajapinnassa tapahtuneisiin havaintoihin, niin se niin kuin ikään kuin sysäsi tämmöisen tämän ison aallon aikaiseksi täällä meidän päädyssä, jota nyt sitten me olemme viime aikana tottuneet Palomaksikin kutsumaan. Eli tämän löydöksen seurauksena me sitten laitettiin sillä tavalla niin kuin rattaita pyörimään meidän yhteistyökumppaneiden kanssa, että me saatiin käyntiin tämä Paloma-hanke, jossa tehtiin kahden monenlaisia merkityksellisiä asioita, ja yksi niistä on siis tämä tässä kuvassa oleva käsikirja. Tämä on siis viime vuonna julkaistu ja tehty juuri kuten tässä Markun avauspuheenvuorossakin todettiin, niin todella laajan yhteistyöjoukon kanssa. Tämä saatiin aikaiseksi ja tähän on ikään kuin koottu niitä tavallaan ikään kuin ongelmakohtia ja hyviä käytäntöjä siihen, että miten me saataisiin tosiaan siihen näihin terveyseroihin vaikutettua, miten me saataisiin meidän niin kuin kaikille ammattilaisille eteenpäin sitä tärkeää viestiä, että mitä me niin kuin kukin voitaisiin tehdä sitten vaikuttaaksemme asioihin. No, tämän koko tämän Paloman alusta asti meillä oli tavallaan semmoinen idea kyllä, että me ajateltiin, että niin kuin ehdottomasti niin kuin verkko, internet on yksi semmoinen väylä, jolla me sitä tietoa halutaan myös jakaa sen helppouden ja helposti niin kuin saavutettavuuden vuoksi. Ja sitten sen prosessin edetessä meille ikään kuin pikkuhiljaa jotenkin
alkoi enemmän ja enemmän täsmentyä se, että mikä se on tietyllä tavalla se tuote, mitä me halutaan tehdä. Ja sitten tämän ison yhteistyöverkoston kanssa yhdessä ikään kuin sitä ideoitiin ja mietittiin, ja mikä toimisi, ja pitkiä videoita vai lyhyitä videoita vai mitä videoita vai videoitako ollenkaan vai mitä tässä oikein pitäisi tehdä. Ja sitten sen tosiaan siitä niin kuin niiden keskustelujen pohjalta sitten tämä on muotoutunut juuri tällaiseksi tämä tuote, joka me tänään nyt sitten lanseerataan ulos. Ja oikeastaan siinä hetkessä, kun sitten tämä ajatus oli niin kuin jatkojalostunut tarpeeksi pitkälle, niin siinä kohdassa sitten mä otin yhteyttä, mä mietin, että missä on Hanna täällä, Hanna on jossain, siellä on Hanna, eli tuonne työ- ja elinkeinoministeriön suuntaan meillä on niin kuin pitkää hyvää yhteistyötä ollut jo entuudestaan, ja sitten niin kuin kysyin vaan Hannalta, että tämmöinen idea nyt olisi, että lähdettekö mukaan, ja Hanna sanoi, kyllä, ja näin tavallaan se meidän yhteistyö lähti syntymään. Ja jatkettiin sitä ideointia eteenpäin, ja sen jälkeen sitten kävi vielä niin kuin upea, en tiedä oliko se tuuri vai mistä siinä oli kysymys, mutta saatiin tähän tätä tuotantoa tekemään Silja ja Otso, jotka sitten myöhemmin pitää oman pienen puheenvuoronsa, mutta että joilla on ollut niin kuin mielettömän iso panos siihen, että tästä tuotteesta tuli juuri niin kuin näin hieno, mitä tästä tuli. Ja tietenkin sitten nämä kaikki ihmiset, ketkä tässä on ollut esiintymässä ja pitämässä näitä kuvattavia esityksiä tähän ja ollut konsultaatioapuna ja kaikkea, niin tämä on niin kuin ison, hienon yhteistyön tulos kaikin puolin. No, sitten mä ehkä tässä kohdassa mä pyydän, että Rekar tulee auttaa mua tämän kanssa, koska tähän niin kuin vähän kuuluu tämmönen, samalla tämmöinen demoaminen, että mistä tämä niin kuin nyt sitten löytyy, tämä koulutuskokonaisuus. Elikkä tämä on siis kaikille täysin maksutta, helposti saatavilla, ei mitään salasanoja, ei mitään lupia, ei mitään niin kuin semmoista, että ikään kuin että pitäisi jotakin erityistä tehdä, jotta tämän niin kuin kaiken saa käyttöönsä, vaan niin kuin, tässä se on täällä meidän THL:n nettisivuilla saatavilla. Ja ennen kuin mä kerron tarkemmin siitä sisällöstä, niin voitaisiin ehkä katsoa vaikka just tämä esittelyvideo. Tämä on tämmöinen pikku mainos, jota helposti voi näyttää kaikkialla, niin jos katsotaan se niin kuin ensi alkuun. Mä tulin Suomen pakolaisena. Mä olin 13, kun mä saavuin Suomeen. Valtakunnallinen Paloma-koulutus tarjoaa ajankohtaista tietoa ja perehdytystä kaikille pakolaisia työssään kohtaaville. 15-20 minuutin asiantuntijaluentoa, aiheeseen perehdyttävä dokumenttielokuva sekä ladattava Paloma-käsikirja ovat saatavilla vapaasti ja maksutta osoitteessa thl.fi/palomakoulutus. Jeps. Ja sitten kiitos paljon, Rekar. Mä kohta tarvin sua vielä uudestaan, mutta mä pyydän sut sitten. Elikkä kuten tuossa mainoksessakin ihan lyhyesti tuli esille se, että mistä tämä koulutuskokonaisuus koostuu. Lyhyesti sanottuna siis koostuu ensinnäkin tästä lyhyt dokumenttielokuvasta nimeltä Uusi kotimaa, jonka siis tämä ensi iltaesitys on tänä iltana täällä. Toivottavasti monet teistä pystyy jäämään sitä seuraamaan. Ja sen ideana, se on niin kuin se tämmöinen ensimmäinen 20-minuuttinen, jonka tarkoitus on niin kuin ennen kaikkea siinä, että kun ihminen, joka ei ehkä tiedä aiheesta niin hirveän paljon, ja kun hän ensin katsoo tämän lyhyt dokumenttielokuvan, niin hän niin kuin ikään kuin pääsee tekemään semmoisen tietynlaisen niin kuin samaistumisen tai ikään kuin sen niin kuin, vähän niin kuin semmoisen metatiedon tai metatason tiedon niin kuin sijaan pääsee niin kuin ikään kuin tekemään tämmöisen niin kuin sukelluksen tavallaan ihmisten maailmaan, että mistä niin kuin tietyllä tavalla ilmiöstä tai asiasta tästä on niin kuin kysymys oikeasti niin kuin tavallaan sillä tavalla niin kuin ihmiseltä ihmiselle tyylisesti. Ja sitten sen jälkeen tämä kokonaisuus jatkuu eteenpäin näillä 15 asiantuntijaluennolla, jotka on koostettu hyvin pitkälti sitten sen Paloma-käsikirjan sisältöjen kautta. Ja kuten tuossa huomaatte, niin ne on aika ikään kuin sillä tavalla niin kuin semmoinen laaja kattaus.
Eli hyvin paljon niitä kaikkia tärkeitä teemoja, joita koko tähän aihealueeseen liittyy ja mitä me halutaan niin kuin ammattilaisille viestittää, niin on sitten tässä tämän koulutuksen sisällä. Eli siellä on toisaalta tämmöisiä asioita, että yleisesti ottaen puhutaan siitä, että mitä on pakolaisuus, mitä on kotoutuminen, mitä tarkoittaa se, että meidän Suomen väestö oikeasti on moninainen, minkälaisia niin kuin ikään kuin työn muotoja pitäisi noudattaa silloin, kun me tehdään pakolaistaustasten henkilöiden kanssa, esimerkiksi, että mitä on syrjimättömyys tai mitä on yhdenvertaisuuden toteuttaminen meidän kunkin ammattilaisen työssä, miten me työskennellään tulkin kanssa ja mitä on esimerkiksi tämmöisiä erilaisia voimavara- ja riskitekijöitä. Sitten siellä on toisaalta tämmöisiä vähän niin, kuin niin sanotusti erityiskysymyksiä, eli lyhyesti kerrotaan siitä, että mitä tarkoittaa niin kuin se, kun työskennellään vaikka kidutuksen uhrin kanssa tai mitä on ihmiskaupan uhrit. Tai sitten muita tämmöisiä tietynlaisia riskikäyttäytymisen muotoja, kuten sitten vaikka seksuaaliväkivalta. Ja sitten on myös tämmöisiä niin kuin, tavallaan tiettyjä ihmisryhmiä koskevia tietoja, kuten vaikka paperiton tai paperittomassa tilanteessa elävä väestömme. Ja sitten on tämmöisiä ikään kuin näkökulmatietoja, niin että katsotaan vähän niitä samoja ilmiöitä niin kuin lasten, nuorten ja perheiden näkökulmasta. Sitten katsotaan perusterveydenhuollon näkökulmasta, erikoissairaanhoidon näkökulmasta, sosiaalipalvelujen näkökulmasta. Ja sitten on vielä viimeiseksi tämmöinen näkökulma, joka koskettaa tietyllä tavalla niin kuin sote-sektorin ulkopuolisia ammattilaisia. Ja tässä on otettu esimerkiksi sitten poliisin työ ja sitten toisaalta niin kuin kasvatuksen ja opetuksen piirissä oleva työ. Ja se niin kuin oikeastaan kertoo, tai haluttiin sillä kertoa ennen kaikkea sitä, että vaikka tämä koskettaa psyykkistä hyvinvointia, tämä asia, niin jotenkin, että se pointti tulee selväksi, että me kaikki edistetään psyykkistä hyvinvointia, mielenterveyttä ja kotoutumista, me kaikki ammattilaiset, mitä ikinä me niin kuin tehdäänkään ja missä työssä me ikinä ollaankaan. Ja sitten sen lisäksi tähän koulutuskokonaisuuteen kuuluu tämmöinen niin sanottu tehtäväpaketti, jonka pääpointti on siinä, että esimerkiksi oppilaitokset voi, koska meillä tulee hirveän paljon esimerkiksi tänne kyselyjä siihen, että me halutaan pitää täällä tämmöinen niin kuin vaikka meidän opiskeleville ammattilaisille tämmöinen monikulttuurisuuskoulutus, että voitteko te tulla puhumaan ja et cetera. Ja me totta kai yritetäänkin hirveästi käydä näin, mutta niin kuin haluttiin yrittää tehdä mahdollisimman helpoksi oppilaitoksille ottaa käyttöön siihen heidän omaan opetustarjontaansa tämmöinen valmiiksi tehty niin kuin eri opintopistemääristä 3 tai 5 koostuva tällainen kokonaisuus, jotta oppilaitokset, että siellä se kiireinen lehtori, joka ikään kuin haluaisi saada tällaisen sisällön sen oman oppiaineensa siihen niin kuin näille kurssitarjottimille, niin hän voi niin kuin tosi helposti ottaa sen käyttöönsä. Mä oon itse myös siis koulutukseltani kans opettaja, niin sitten tää senkin takia oli niinku hirveän semmoista luonnollista ja kivaa mulle kans tehdä, että miettii, että mitä niinku opettajan työssä oikeasti voisi olla hyvä. Ja tarkoitus on se, että ne on semmoisia geneerisiä niin, että tosi monet erilaiset tavallaan ammattialat, että mitkä tahansa oppilaitokset, jotka kouluttaa, oli ne sitten, että kouluttaa psykologeja tai poliiseja tai kätilöitä tai lääkäreitä, sosiaalipuolen ihmisiä, niin tavallaan, että se on semmoinen, tosiaan semmoinen geneerinen, hyvin monelle sopiva. Eli mä näkisin, että tällä tuotteellamme on tietyllä tavalla 3 tämmöistä keskeistä käyttäjäryhmää, joista yksi käyttäjäryhmä on ne ammattilaiset, jotka haluaa saada vain jostain tietystä, niin kuin spesifistä aiheesta jotakin tietoa. Jos jotakuta kiinnostaa erityisesti vaikka juuri, että myötätunto uupumuksen, kun se on tämmöinen tavallaan yksi tähän keskeinen tähän teemaan liittyvä asia, että heillä on tarve saada just siitä tietoa tai juuri tulkkivälitteisestä työskentelystä tietoa, että he pystyvät katsoa sieltä sen 1-20 minuutin slotin. Tai sitten on esimerkiksi työhönsä perehtyvät ammattilaiset tai organisaatiot, jotka haluaa kouluttaa ammattilaisiaan tähän teemaan, niin he voi helposti katsoa koko tämän luentosarjan ja saada tosi hyvät perustiedot tästä laajasta teemasta. Ja sitten on tosiaan nämä oppilaitokset ja niiden opiskelijat, jotka voi tämän kautta tosi helposti kouluttaa omia ammattilaisiaan.
mä oon koonnut semmoisen pienen tämmöisen sikermän näistä asiantuntijapätkistä, jonka mä seuraavaksi haluaisin teille näyttää, jossa saatte ikään kuin semmoisen lyhyen käsityksen siitä, että mitä nämä 15 nämä asiantuntijaluentoa oikeastaan on. Ja ennen sitä ehkä vielä, ennen kuin sä saat laittaa sen käyntiin, niin mainitsen vielä niin kuin, laajemminkin tietyllä tavalla niin kuin THL, kuten Markkukin tässä alussa totesi, että me ikään kuin pyritään tosi paljon menemään semmoiseen suuntaan, että me saadaan tehtyä tämmöisiä hienoja tuotteita, jotka olisi sitten kaikkien helposti käytettävissä, niin meillä on tämän lisäksi vielä tämmöinen niin sanottu COPEXI tai COPE monikulttuurisuuden verkkokoulu, joka on semmoinen hyvin paljon niin kuin sellainen ikään kuin tiiviimpään, tehokkaampaan muotoon niin kuin tehty, että se on niin kuin ikään kuin eri tuote kuin tämä laaja tuote, joka tässä on esillä. Mutta oikeastaan me tehtäisiin varmaankin niin, että mä lopetan niin kuin tietyllä tavalla tässä kohden ja nyt tämä puhukoon nämä videot nyt sitten puolestaan. Että kiitoksia minun puolestani. Pakolaisuus, se on monelle jatkuvaa muutosta. Siinä menetetään se tuttu ja turvallinen. Menetään oma kieli, oma kulttuuri, omat ystävät, oma työ, oma omaisuus. Vaikka aina ei ole ollut niin turvallista, niin on kuitenkin ollut tuttua. Ja mitä tämmöinen muutos ja turvattomuus missä ihmisissä saa aikaan, niin sehän saa tietenkin aikaan stressiä. Eli pakolaisuuteen liittyy paljon erilaisia stressitekijöitä. Ja alkuhaastatteluun sopii myös kysymys koetusta väkivallasta. Eli se on hyvä, että sitä kysytään jo alussa. Tutkimusten mukaan itse asiassa pakolaiset itse on sanonut, että kysykää meitä suoraan, ei me muuten kerrota. Ei ihmiset spontaanisti ala kertoa vaikeista kokemuksista. Toki sitä voi kysyä paljon sitten myöhemminkin. Mutta kun me kysytään esimerkiksi vaikka sillä tavalla, että tiedän, että pakolaisilla on usein rankoja kokemuksia kotimaassa, oletko sinä tai sinun perheesi joutunut kokemaan tällaista, niin me annetaan viesti ensinnäkin se, että me tiedetään jotain näistä asioista, että me uskalletaan kuulla niistä ja että me halutaan ja ehkä pystytään auttamaan. Ja sitten viimeisenä mielikuva näistä lokeroista ja laatikoista, joka toivottavasti herättää ja muistuttaa miettimään, että mitkä käsitteet ja sanat oikeasti on tarpeellisia mun työssä. Onko mun tarpeen määritellä, että mun asiakasryhmäni on maahanmuuttajataustainen tai pakolaistaustainen, vai voisinko mä kohdata ihmisen vaan ihmisenä? Koska monesti on niin, että Suomeen muuttaneet ihmiset itse kuvaa ja kokee, että pakolaisuus on esimerkiksi ollut joku tietty elämänvaihe omassa elämässä, mutta se ei ole se tärkein määrittävä tekijä nykyhetkessä. Toisenlaiset asiat on tärkeitä, kuten työ ja perhe ja ystävät. Tulki ei ole kenenkään puolella, vaikka tulkin tilaaja tai ammattilainen on maksaja, mutta se ei tarkoittaa sitä, että tulkin pitäisi olla hänen puolella. Ja kaikki asiat, ne asiat, mitä sä haluat, että sun asiakas tai tulkattava kuulee, että sä sanot äänen, mutta jos on asioita, jotka et halua, että asiakas kuulee vain niin kuin sä ikään kuin ajattelet ääneen, että sitten ei kannattaa sanoa äänen, koska tulki tulkaa kaikki, mitä siellä sanotaan. Eli itsellä on ollut tilannetta tulkaustilanteessa näin, että tulkikäyttäjä, tai välillä on ollut sillä tavalla, että asiakas on sanonut jotain mulle, tai tulkattava on sanonut jotain mulle, mutta mä oon kääntänyt sitä koko ajan ja yhtäkkiä, että hei, miksi käänsit, kun mä en tarkoittanut, sit mä puhuin vain sulle. Eli muista kaikki niin kuin mitä siellä sanotaan, tulki kääntää sen.
No mitä merkitys tällä nyt on sitten Suomen kannalta? Niin jos ajatellaan, että on sitten ihmisiä, jotka tulee tänne Suomeen, jotka on kokenut tätä kidutusta, niin he kantaa sitä myös mukanaan tietyllä tavalla näitä seurauksia. Esimerkiksi se vaikuttaa tähän kotoutumisprosessiin sitä kautta, että esimerkiksi jos on tämmöisiä mielenterveysoireita, niin sitten voi olla vaikeampaa keskittyä. Tulee tämmöinen niin kuin ärsykekynnys tai ärtyvyys lisääntyy ja sitten tavallaan se vaikuttaa tietysti sitten oppimiseen ja oppimisen kautta tietysti siihen niin kuin mahdollisuuteen työllistyä ja muuta tämmöistä. Sen takia niin kuin, sanoisin, että tämmöinen niin kuin kidutuksen, niin kuin kidutuskokemukset on hyvä niin kuin kartoittaa tai tunnistaa varhaisessa vaiheessa, että niihin pystytään niin kuin tarjoamaan kuntoutusta ja muuta niin, että se ei vaikuta siihen pidemmällä aikavälillä siihen kotoutumisprosessiin. Mä oon täällä tänään teille kertomassa aiheesta moninkertaiset vähemmistöt. Ja kun me puhutaan yhteiskunnallisista ilmiöistä, niin mun mielestä on helpompi lähteä purkamaan niitä itsensä kautta suhteessa siihen ilmiöön. Meillä on kaikilla tietynlainen sosiaalinen identiteetti. Me kuulutaan erilaisiin ryhmiin. Ja jotkut näistä meidän identiteeteistä on etuoikeutta tuottavia identiteettejä. Ja sitten toiset niistä saattaa vaikeuttaa meidän elämää nimenomaan tässä yhteiskunnassa, suomalaisessa yhteiskunnassa. Esimerkiksi mun tapauksessa. Mä oon koulutettu, mä oon toimintakykyinen, mä olen ruskea ja mä olen nainen. Kuten voitte arvata, jotkut näistä mun identiteeteistä on etuoikeutta tuottavia identiteettejä, jotka helpottaa mun elämää tässä yhteiskunnassa. Ja toiset niistä taas on sorrettuja identiteettejä tai syrjintää tuottavia identiteettejä, jotka saattaa hankaloittaa ja vaikeuttaa mun elämää tässä yhteiskunnassa. Toi haasteet, ammattitaito, rajanveto, niiden kolmen termin kautta niin kun pääsee tosi pitkälle miettiessä sitä, että mitä on hyvää poliisin perustyötä. Meidän kuuluu ottaa asiakkaat huomioon, sitä, että ymmärtääkö asiakkaat meitä. Meidän niin kuin poliisina kuuluu pyrkiä siihen, että asiakas kokee, että häntä kohdellaan niin kuin oikeudenmukaisesti, rehellisesti ilman muuta ja ihan niin kuin kunnioittavasti. Se on lähtökohta poliisin työssä ja se niin kuin otetaan eri tavalla huomioon eri tilanteissa. Panostaminen siihen vuorovaikutukseen. Niin se ei ole mielipidekysymys, vaan se on kysymys siitä omasta ammattitaidosta ja jokaisella on sitä mahdollisuus kehittää. Tämä työ on äärimmäisen mielenkiintoista ja antoisaa myöskin, että vaikka se on välillä raskasta, kuulee todella kamalia asioita, mutta välillä tämä on todella mielenkiintoista ja tuntuu, että semmoinen tutkimus, tässä on niin kuin sen tutkimusmatkalla olo koko ajan ja mahdollisuus nähdä ja kuulla semmoisia asioita elämästä, mitä ei olisi ikinä uskonutkaan. Ja sitten se on myöskin hienoa nähdä se, miten ihmiset vähitellen toipuu ja selviytyy niistä traumoistaan ja saavat omaa elämäänsä hallintaan ja pystyvät vaikkapa pääsemään kuntoutumaan ammattiin ja työelämään ja huolehtimaan lapsistaan. Sitä kaikkea tässä näkee, kun ihmiset kuntoutuu. Toisinaan se voi liittyä hoitoon, toisinaan se voi olla hoidosta riippumatonta, mutta joka tapauksessa näkee sellaisia hienoja tarinoita. Ja monet ihmiset on jo selviytynyt hyvin monista vaikeuksista, kun he on tänne päässyt. Et se on semmoinen suuri antoisa asia, mitä tässä työssä voi kokea. Sitten toivoisin myös, tai haluaisin vielä kerran palata siihen resilienssiin siitä näkökulmasta, että vaikka käytännössä kaikilla pakolaiseksi joutuneilla on niin kuin hyvinkin vaikeita traumaattisia kokemuksia taustalla, silti se ei tarkoita, että se määrittäisi kaikkien elämää sitten, kun on päässyt tänne turvaan, vaan että hyvin suuri osa pystyy toipumaan ja niin kuin löytämään mahdollisuudet täällä uudessa maassa, kunhan se arki vaan saadaan pyörimään ja niin kuin on turvallinen olo. Voi muistaa, että esimerkiksi Albert Einstein oli pakolainen ja hänen saavutuksensa sit siitä huolimatta. Kiitos mielenkiinnostanne.